kuumottava hyppy ikinä. Moro, se Aara täällä taas pitkästä aikaa ja tervetuloa vuoden 2022 ensimmäiseen videoon. Let's go! Ja niin kuin huomaatte ehkä, niin me ollaan pitkästä aikaa ulkomailla. Tuntuu ihan älyttömän hyvältä, kun melkein 2 vuoden tauon jälkeen on päässytkin lämpimään. Ja tästä tulee tämmönen rehellinen reissublogi. Moni ei varmaan tiedä, mutta mun kanava alun perin sai alkuunsa tällaisilla matkavideoilla, niin ihan älyttömän siistiä päästä tekemään sellaisia pitkästä aikaa. Mikä muu olisi parempi tapa aloittaa tää video, kun lähtee suoraan altaille uimaan, niin lähdetään uimaan! Hello YouTube ja tervetuloa meidän mukaan. Kippis. Tässä on meidän ensimmäinen uima-allas. Mut meillä on tosiaan 6 uima-allas täällä, joten ei jäädä tähän ekaan vielä. Käydään etsiä paras. Nyt löytyi hyvä allas meillä. Sulle niin lapsen kyllä. Mielen. Nyt ollaan saatu auto allemme ja täällä me vaan ajellaan ja me ollaan tekemässä sitä, mikä on ulkomailla parasta, eli ollaan etsimässä kalliohyppyspotteja. Meillä on itse asiassa yllättävän montakin hyvää spottia mielessä, mitä ollaan menossa kattoon. Todellisuus voi olla aina totta kai eri, se on nähty aina näillä reissuilla, että paikat ei aina näytä ihan samalta, miltä on näyttänyt kuvassa joskus 5 vuotta sitten. Mutta katsotaan, mitä löytyy. Mä veikkaan kyllä, että tässä jotain ihan kivoja spotteja löydetään ja päästään vähän hyppimäänkin. Olis mä jotenkin punainen? Mulla sanoi teille TikTok-livessä näytän ihan palaneet. Voiko se olla totta? Rehellisesti vähän on punainen. Ei voi mitään. Tää on kato, kun ei pari vuoteen melkein päässyt matkalle, niin sitä tää tekee. Miksi mä kuvaan näin läheltä? Sitten on muuten melkein 2 vuotta, kun on viimeksi ollut matkalla. Me oltiin viimeksi Israelissa, se oli kyllä hyvä matka. Käykää katsoa Israel-videoita, ne on aika hyviä semmosia matkustusvideoita, niin käykää tsekkaa sitä noin. Nyt ollaan aika lähellä ensimmäistä hyppykohdettamme, toivottavasti jos löydetään. Näytti kun katsoin ne rantaa, että on aika isot aallot, että vähän kyllä pelottaa, että uskaltaako sinne hypätä, jos on kauhean isot aallot, mutta käydään tsekkaa. Oh my god. Tuolta tyypit on hypännyt. Okei, tonne ei kyllä ehkä voi hypätä. Tämä äskeinen paikka, siellä oli ihan liian isot aallot, valitettavasti ei pystynyt hyppää. Nyt ollaan löydetty kyllä todella vaikuttava ranta. Ehkä täältä löytyy joku hyppypaikka. Ja ihmiset, muistakaa se, että aina ei oikeesti pakko hyppää. Itekin oli vähän silleen, että olisiko pakko vaan hypätä, vaikka tota oli hirveet aallot. Mietin, että se on niinku vähän liian vaarallista, tai mä oon vaan vanhastunut tai jotain. Mutta muistakaa, että ei aina pakko hyppää, vaikka se on pakko tehdä. Ei oo ihan niinku aina pakko tehdä. Melkein aina pakko tehdä. Mutta mä kyllä oikeesti osaan varmaan tehdä kuvata videoita, kun ei pitkään aikaa kuvannut kauheata änkytystä, mutta ei anna tässä haitata. Tää oli siis aivan tehty otos. Oikeesti tossa on noin paljon kamoja ja hän palaa takaisin. Ei oikeesti on näin sinemaattista tää meidän matkustaminen. Let's go! Nyt löytyi tämmönen aika mukava spotti. Mä en tiedä, onko tässä tarpeeksi syvää, mutta sitä varten täytyy totta kai käydä sukeltaa. Mä tää tsekkaa, että onko siellä vettä tarpeeksi vai ei. Koot sen näkee. Tällainen spotti olisi. Tossa olisi tollaset tikapuut valmiina. Sukellus tehty. Ei ollut ihan hirveen syvää, mutta siellä oli aika hyvä hiekkapohja. Oli kyllä joku yli 2 metriä. Lähdetään hyppää. Aika läppää. Äsken mun tuli vaan airdrop-ilmoitus, jotain randomia. Mä hyväksyin sen, ja mitäs sieltä tulikaan? No äijä kuvas dronella mun hyppyyn ja lähetti vaan yhtäkkiä mulle airdropin. Mä en edes kysynyt mitään. Kiitti heitä. Me jäi. Vihdoin päästiin hyppiin vähän. Oli kiva spotti tommonen. Ei ollut kauhean korkea, mutta oli hyvä hiekkapohja. Ja pääsi suoraan niinku tikkaan sit yli. Oli tosi mukava niinku hyppiä sille. Olisi ollut kiva hyppiä vähän enemmänkin. Mutta tommonen kun hengen pelastaa äijä tuli olemaan silleen. Taito olla selittää ja puhu espanjaa. Mä en niinku ymmärtänyt sanaakaan, mutta jotenkin mä päättelin, että siitä ei voi oikein enää hyppiä. Ja kyllä huomaa, että ollaan oltu armeijassa, ollut vähän taukoa hypystä. Ei ihan lähtenyt mitään parasta settiä, mutta oli kyllä sitäkin hauskempaa vetää vähän backkäriä. En edes muista, milloin on vetänyt viimeksi. Ihan OG-päkkärin. Nyt tota lähdetään jatkaan matkaa, katsotaan minne seuraavaksi eksytään. Hyvät maisemat täällä on kyllä pakko myöntää. Jaas, mikä se siellä on? Kyllä aina kun ulkomaan, niin vähintään kerran pakkaiden mäkkärissä. Ja muutenkin Espanjan mäkkäri, niin se on aina aika leija. No niin. Joo, tää on eksoottista. Mä otin siipiä mäkkärissä. Eka kerta ikinä. Miksi Suomessa ei saa mitään kunnon kahvea? Yeah. Mä oon aika kriittinen siipistä, koska mä oon kova siipiä ja ne tietää, että kun tietää. Katsotaan, onko tää yhtään mistään kotoisin.
ei edes kuiva. Tavallaan niinku, vähän ehkä vaan mauton, mut niinku hyvä. Saadaan mauton, mut on kyllä hyvä. Ruokablogi. Joo, tää on tämmönen ruokablogi tällä kertaa. Nyt tultiin päivän viimeiselle spotille, mutta valitettavasti täällä on tällainen kyltti. Ja itseasiassa tossa oli pieni aitakin, että tänne ei just päässyt tulemaan. Sen uimavalla, että kattelee aika vihaisesti tuolla ja osoittelee jotain, niin mä en ehkä uskalla hyvätä, kun mä en tiedä, tiiäksä. Ei haluta mitään ongelmia kuitenkaan. Nätti paikka kuitenkin. Kai sitä uimaa voisi mennä vielä. Yeah. Odottaa vähän IG-kuvia. Käykää seuraa meidän Instagramissa, Arttu Laitinen ja... Teella Lipsanen. Jep, käykää seuraa kaikki. Nyt lähdetään vielä iltauille, koska katsotaan tätä maisemaa siellä, kun äijäkin menee. Kolmas kerta tänään uimassa. Jolla on selitty hotellille, oli paha aikamoinen uintipäivä tänään. Nyt alkaa olenkin kauhean nälkä ja lähdetään syömään. Paitakin on teeman mukainen, viimeinen ehtoollinen. Onneksi tää ei ole vielä ihan viimeinen ehtoollinen. Päivän outfit, ihan all black ja näin. No niin, täällä ollaan illallisella. Niin kuin mä sanoin tänään aiemmin, niin tää on nykyään ruokavlogi, niin mitäs täältä löytyy? Täältä löytyy pizzaa, vaikka mä ikinä sen pizzaa. Mä en tiedä, missä mä otin tän, mutta täällä on vähän riisiä, valasta, totta kai ranskalaisia niin kuin aina. Vähän salaattia myös, pitää olla kuitenkin terveen, niin mä oon huomannut vähän, tiiäks, on vähän tulee mahaa, tai itse asiassa te ootte huomannut hyvin TikTok-kommenteissa tälleen. Enemmän luotan kyllä jälkkäriä, täällä on ihan hullimmat jälkkäriä, niin katsotaan, että tulee jälkkäriksi. Mutta tässä on mun jälkkäri, mä koitin vähän hillitä tänään, kun eilen mä sain niin paljon jälkkäriä, että tuli vähän huono olo. Tästä tämän päivän jälkkäri. Joo, toi ei ollut mun mielestä kyllä vähän. Tän takia all inclusive ei ole hyvä, mutta täällä voi ottaa niin paljon aina kuin haluaa, niin se lähtee ihan käsistä. Hyvää. No niin ihmiset, nyt hyvää yötä, mutta ei hätää, kun tää video jatkuu vielä huomenna. Hyvää yötä ja huomenna nähdään. Moro. Miten vuoro on noin kirkasta? Ihan sininen taivas. Eli ylös. Joo. Ylös. Huomenna on kirkasta. Sit pikku aamujumppa. Ihan pieni vaan. Sit aamupalalla. No, oho. Mä eikä ole tänään tämmönen hedelmäpainotteen. Tullut syötyä niin paljon kaikkea ällättävää, niin täytyy vähän tätä rajoittaa. Tää on ruokablogi nykyään. Kaunis päivä tänään. Täällä ollaan matkalla. Täytyy sanoa, että yksi parhaista asioista tälleen ulkomailla on kyllä tää autolla ajaminen ja hyvissä maisemissa, kun aurinko paistaa. Tää on jotenkin todella niinku, tässä on hyvä vibe. Arankaan matkustaminen on just tällaista. Ei nyt tarvitse välttää kuvata, kun mä käyn pissalla. Nyt ollaan menossa kattoon tällaista natural poolia. Täällä ollaan, tää on ihan hieno paikka. Jengi vaan hyppii tänne. Ihan sikana. Niin tota kai se on pakko mennä hyppää. On kyllä ihan sikakaunis paikka. Tuo äijä sanoi, että voisi hyppää tuolta päältä. Kuumottavimmista kartsoista pitkään aikaa, käy vähän gappia ja tosi tollanen niinku huono ponnistuskohta, mut se oli pakko tehdä, oli niin paljon yleisöä. Yep. Musta tuntuu, että tyypit luulee, että mun hyppy feilasta jotain, kun se oli kartsa. Ne ehkä ihan tajuu, että se oli se idea, ne varmaan luulee, että se oli kuin paniikkiratkaisu. Mut tuntui kyllä hyvältä. Ihmiset, se on viimeinen päivä tänään, valitettavasti. Täytyy myöntää, että on mennyt ihan sikanopeasti tää matka ja ei tullut edes kuvattu ihan niin paljon kuin mä olisin halunnut, mutta onneksi vielä tää päivä aikaa ja me ollaan ehkä löydetty yksi aika siisti hyppyspotti. Saudat David, paikallinen teneriffalainen äijä. Niin se laittoi mulle sijainnit ja tälleen näin. Käydään kattoo, että totta kai ennen kuin lähdetään, niin täytyy ottaa vähän juotavaa. Fanta lemon, tätä ei saa Suomessa. Kaikki kattoo mua nyt. Taksi. Meillä ei enää autoa käytössä, niin tultiin taksiin. Kiitos. Thank you. Miks mä sanoin kiitos tolle taksikuskille? Mä en tiedä miten mä ajattelin. Nyt ollaan lähellä. Se on aika hauska, kun nähnyt nää paikat videolta. Yhtäkkiä onkin tää. Nyt ollaan perillä. Pakko antaa pikku shoutoutti vielä. David.lyd. Kiitos tän äijän. Tää äijä antoi mulle tiiäks tarkat informaatiot täällä mapsista. Mä en tiedä näkyy mitään, mutta antoi tarkat tiiäks sijainnit. Laittoi video, missä oli sukeltanut ton paikan. Se on niinku 4-5 metriä syvä. Mut ilman tätä äijää mä en ois löytänyt tänne, niin kiitos tän äijälle. Sillä on YouTubessa IGs hienoja uimahyppyvideoita ja kartsavideoita, niin käykää tsekkaa. Bossi äijä. Nyt vaikka me niinku varmasti tiedetään, että siellä on syvää ja turvallista, kun se äijä laittoi ihan niinku video GoPro, kun se on sukeltanut tosta, niin vastuullisuus on tärkeä, turvallisuus on tärkeä, niin käydään silti depth checkaan tuo, kun missä verran korkea, että ei mitään turhia riskejä. Kiva, kun täällä on tikkaatkin valmiina. Let's go! Täydellinen. Death diving, do you know? It's Norwegian thing. I think I know what death thing. Dutching, yeah, you know. You're gonna death? Yeah, I'm going to dutching. I show you. Ja siellä meidän norjalainen ystävä. Näin. Sit mennään hyppää, let's go.
tullaan vetää kartsaan. Tuli ihan hirveesti. Ei saatu. Sattuko? Mä tulin kattoon tällaista aika hullu spotti. Täällä sieltä katolta tonne. Where is the dog on this roof? Yeah, I saw the dog. If the dog attacks you, you have to jump. Yeah. I think it's deep, that's not the problem. But this is high. It's high. You're very brave. Thanks man, thanks man. Do the Dutch thing. Yeah, that's only Dutch. Nyt ollaan kyllä jännän ääreen, löytyy aika hullu spotti tuolta ton valkoisen talon katolta. Yksi äijä on hypännyt tosta, mä näin video ja teki vielä kartsan joku paikallinen. Kyllä mä ajattelin, että jos joku äijä tosta kartsan jo tehnyt, niin kyllä mäkin varmaan pystyy. Mutta tottakai niinku ootte huomaan depth-checki taas kerran. Se tuo aina vähän rohkeutta siihen, että voi keskittyä ihan siihen hyppyyn. Tää on aika korkea, mä en oikein tiedä. Joku 15 ehkä jopa. Kiin, tuolla on vähän kaloja ja rapuja ja muita vähän pelottaa. Semmonen juttu, että jos joku on joku hyvä sukeltaja, joku ammattisukeltaja, pistä mulle DM, mä voin taas mukaan jatkaa tälle reissulle, kun tää ei oo mikään mun lempari. Se on tää depth-checkaaminen, mutta tää on tärkeä kuitenkin, pitää tehdä. Laita viestiä, jos oot sukeltaa. Siinä meni. Ai, ei oo pitkään aikaa kuluttanut näin paljon hyppyä. Tää on jo aika korkean näköinen. Entä sit tuolta? Voin sanoa, että ei tää niinku ikinä kyllä helpota ainakaan, että ara aikoo hypätä taas tuolta ja... Mutta luotto on kova. Let's go, kyllä se... Onnistuu, aina se onnistuu. Mua on varmaan oikeesti legit pelottaa enemmän kuin araa. Mut joo, älkää unohtako suinkaan. Mun roolihan on tässä siis myös aika tärkeä. Et mun pitää katsoa, että se pysyy kuvassa, koska sehän olisi niinku kamalaa, jos ei pysyisi kuvassa. Välillä ehkä ländi näy. Niin, mun rooli on tärkeä. Tossa se koira on. Mä nyt se tulee vaan kohti. Apua. Pelottavaa. Tässä mun pitäis hyppää tosta noin, mut tossa on koira. Mä en halusin, että mulla tulee joku paniikki, että se koira lähtee juoksemaan kohti, kun mä hyppään. Nyt se pissaa. Ui! Kaikki on muuten ollut nyt ihan hyvin, mutta vahtikoira on vähän liian hyvä vahtikoira. Tonne vaan. Mennä. Hyvä koira, mennä sinne. Ei tänne päin. Älä tule koira. Kuumottavin hyppy ikinä. Tuo on pakko. Nyt on tunnetta. Hyvä kruunaus tälle matkalle. Se oli pakko tehdä. Nyt mä käyn hakemaan mun GoPro, katsotaan nyt koira syösi. Häkkii. Heippa koira. Tällä kertaa koira 0, ara 1. Vaikka koira yritti kovasti estää, niin se ei pystynyt. Hyvästi koira. Oi jättä, on kyllä tullut paljon tätä uituu ja hypittyy täällä, mutta jengi on kyllä pyytänytkin hyppyä ja kartsan videoita, niin sitä te saatte mitä pyydätte. Pistäkää kommentteihin, että millaisia videoita halutaan jatkossa, meemitalosta, mistä vaan, pistäkää ideoita kommentteihin. Ja muista tilaa kanava kanssa tässä kohtaa. 50 tonnia täyteen, niin tulee jotain hullua spessua. Ja tykätkää videosta. Peukku pystyy. Ja huomenna takas Suomessa. Mutta kyllä uusia matkoja on tulossa. Mihin nyt mennään? Me näettiin auringonlaskua. Tuolla on kyllä vähän tumman näköistä, mutta tässä mä vaan kävelen. Täällä näkyy vähän auringonlasku. Oi, kaunista. Ihmiset rakkaat, musta tuntuu, että video alkaa olemaan tässä. Kiitos, kun katsotte loppuun asti. Anteeksi, tää oli vähän sekava. Mulla on ollut vähän taukoa videoista, kun oli armeija kaikki. Ja kun on pitkästä aikaa ulkomailla, niin pakko vähän niin lomaillakin, eikä vaan kuvata koko ajan. Toivottavasti ymmärrätte. Ja ottakaa kaikki meidän somet haltuun. Seuratkaa Instagramissa Arttu Laitinen, Nella Lipsanen ja TikTokissa ja muissa, niin mä ollaan ilosi. Kiitos, kun katsoit. Nähdään ensi videossa. Ei mitään haju, mitä silloin luvassa, mutta se selviää silloin. Se on moro. Älä loistua. Oliko hyvä?